Tervetuloa uuden videopariin ja nyt on työviikko alkanut ja tänään on tiistai. Mulla on työpäivä pikkuhiljaa taputeltu. Me tuli 10:00, kello on tällä hetkellä 10:00 illalla. Meillä tuli uusia autoja, niin niiden osalta sitten on tekemistä ja oot niitä hoitanut sitten tässä varsinaisen työpäivän jälkeen. Ja ajattelin, että mä lähden pikkuhiljaa kohta kotiin päin, mutta voitais katsoa, kun mulla oli noin olka-akselit täällä työpaikalla, että minkälainen homma niiden osalta on vielä jäljellä. Elikkäs tässä on olka-akselit, eli takapyörän laakerit on tuolla, ja mä oon tätä yhtä jo vähän purkanut. Eli noin avat mä tosta paukuttelin pois tosta itse olka-akselista. Tää kyseinen osa on pois, niin tuo jarrukilpi irrotetaan 4 mutterilla ja tää lähtee sitten siitä pois. Ja sit meille jää jäljellä täitä olka-akseli. Tästä otin tuon yhden nivelen pois, tämmönen hela, missä on sitten nivel, niin se on siitä otettu pois. Eli tästä näkee sen. Eli tommonen on siellä, ja tosiaan nää kun on irti, niin siinä samalla sitten vaihdetaan nekin. Ja tänne helojen tilalle tulee sitten uretaanipuslat. Laakerit pitää prässää pois, siitä on lukkorengas otettu vekeen ja se on käytännössä prässäystä vaille. Sen jälkeen maalia päälle, uusi laakeri sisään ja sitten nippuu. Eli nämä kaikki tulee sitten putsattua ja sitten maalattua ja saadaan siistit osat sinne taakse. Ja sitten on aika lailla takapää nipussa. Ja nää kun on kiinni, niin saadaan sitten vetoakselit sinne paikalleen. Tänään sain sitten myytyä tommosen vapariautomaatti Chaserin asiakkaalle. Ja sitten meni myös tommonen turboautomaatti Legacy Sedani. Semmonen musta, tyylikäs, vähän sporttinen. Meillä on toinen esimerkki tossa. Eli tommonen, ja sitten oli semmonen musta, ja musta sitten näistä valikoitui mukaan. Tätä FD2-koppasta Civic Type R kävi asiakas myös koeajamassa, jäi vielä avoimeksi siltä osin, että tuleeko se menemään tosta vai ei. Katsotaan sitä sitten. Näiden kanssa on nyt kaikenmoista tekemistä, leimalle saattamista ja sitten huoltorundiin. Tekemistä näiden kanssa on. Tässä tämmönen mopo, mikä tuli eilen meille kanssa tähän tontille ja siihen valomuutosta kanssa työn alla. 1973 vuodelta ja tässä on nyt prätkän kone tosiaan sitten pellin alla ja onhan autolla kohta niinku 40 vuotta ikää ja jen tuomaan jälkeen tässä on 10 tuumaset peltivanteet alla ja sen näköinen sisältä. Aikamoinen kapine. Mä tän tosta rekakyydistä ajoin tänne sisällä, niin pitää päästä ihan tien päälle kokeilemaan. Semmonen. Kyllä tämmösellekin ostaja löytyy, että nää on tämmösiä harrasteautoja, jengi myös haluaa. Pitää olla kaikkea aika lailla niinku laidasta laitaa ja ei niitä muuten tien päällä näy, jos ei niitä tuu. Niin ja joo, mulla oli aluksi ajatus, että tällä videolla ehkä olisi hakenut sitä Brevistä. Mä en ole nyt satavarma vielä, että onko se valmis tällä viikolla ja sillä lailla, että mä ehtisin sitä kuvaamaan ja että mä ehtisin saamaan se tälle videolle. Jos ei sitä näy tällä videolla otsikossa tai vastaavaa, niin sit se ei vaan ehtinyt. Katsotaan sitten ehkä seuraavalla videolla. Ja mä en ole paikan päällä vielä käynyt, en tiedä miltä se näyttää livenä, että hinnalla ootan ja katsotaan sitten yhdessä. Se, kun mä menen sitä katsomaan ja menen sitä hakemaan, niin tsekataan sitä sitten. Nyt on muutama päivä kerennyt vierähtää tässä ja mulla on kaikki silleen niinku purettu, että se ei oo kun tosta laakerit vaan prässätä ulos. Mutta ennen kuin ne laakerit sieltä prässätään ja uudet laitetaan tilalle, niin nämä maalaa sitten mustaksi vasaramaalilla. Sitten saadaan samalla reissulla uusi laakeri sisään ja paketti nippuu ja pikkuhiljaa tonne auton alle. Takapuskurin laitoin tänne jo paikolleen, koska mulla on nyt täällä takapäässä aika lailla kaikki niinku maalattu. Eli täällä on pyöräkotelo maalattu, tuolta takapuskuri takata oli, tuolta kautta altaan vedetty yli ja sitten viimeisempänä täältä toiselta puolelta vedin kans. Ja sinne on iskari laitettu paikalleen.
täällä on kaikki hilppeet kiinni ja seuraavaksi ne holka-akselit maaliin ja ne kun on kuivunut, niin päästään niitä tänne laittamaan sitten kiinni. Kaikki pultit sitten kiristää ja loppujen lopuksi sitten kun auto on valmis, niin kulmien säätöä, niin saadaan sitten kulmat kohdilleen. Täällä on kaikki vedetty tuohon takaoven kohdalle, eli siitä taaksepäin on kaikki maalattu ja siitä lähdetään sitten etenemään myöhemmin tuonne päin. Hyvä fiilis on kyllä tältä osin. Vetoakseli kanssa harjata puhtaaksi ja sitten vetää maaliin päälle siltä osin mitä pystyy. Mutta tähän hätään ei nyt tätä autoa enempää. Huomenna saattaa tulla uutta kuormaa firmalle. Ja mä sain käännytettyä Broidin, että se hommaisi niinku japanilaisen auton. Sillä on ollut ensiautona Subaru Legacy Euromalli, vapaasti hengittävä. Ja nyt mä sain sen päänkääntymään sillä, että se myi sen pois. Tuossa 3 kuukautta sitten aika lailla. Ja sitten laitettiin sille toimeksiantona firman kautta sitten auto tulemaan. Ja tsekataan huomenna, että minkälainen kiesi sieltä tulee. Se tulee ihan käyttöauton virkaa kuljettaa. Ja katsotaan minkälainen valinta sieltä sitten osu sille. Mut mä laitan nyt kamat nippuun ja menen nukkumaan. Ja huomenna uusi päivä, niin tsekataan kuvia. No niin, nyt tuli firmalle kuorma-autoi. Ja uusi auto tuli nytte. Ja tässä kuormas on nyt se Broidille tuleva kiesi. Ja katsotaan, että minkälaista kaluskoitusta nyt tuli. Tuossa on Toyota Noahi Hässi ja siinä on jonkinnäköinen lippapaketti. TRD-maski ainakin on ja tosi tyylikäs. Sitten tuossa 182 Crowni, eli 3-litrainen V6. Ja on tyylikkäällä kokoonpanolla kannassa. Ja sitten tuossa Mark X 250 ja tää on kans nahkasisusta paketilla ja sit tossa 186 Majesta eli 4,3-litrainen V8 ja on oikein tyylikäs peli. Sit tässä 3,5-litrasella V6 bensakoneella 204-korinen Crowni. Säädettävä alusta on alla, mutta laivoista varten on nostettu. Sen takia on noin korkea. Sitten täällä pesuhallipuolella, miksi just huuhtaisi ton auton, niin täällä on hybridikrowni. 3,5-litrainen V6 tässä kans ja vajaa 350 heppaa yhteisteho. Oikein nätti peli on. Siinä oli tosiaan noin 6 autoa ja näistä nyt se mikä tulee mun Broidille on tuo Mark X 250 ja 2,5-litrainen V6 on siinä ja olikohan nyt semmonen 200 heppaa, mutta oikein niinku mieluinen peli on ympärivuotiseen ajoon ja varmasti niinku käyttökustannuksiltaan kans halpa ylläpitää. Ja tsekataan sitä tossa vähän lähemmin, kun se tosta autokyydistä tulee tänne alas, niin katsotaan minkälainen se on sisältä ja ulkoota. Tässä on oikein merkattu, että on 8 senttiä nostettu siitä alkuperäisestä. Siitä se myös näyttää. No niin, eli siinä se on nyt sisällä ja ulkopuolisesti on kyllä aika hyvässä kondiksessa, pari pientä jälkeen lukuun ottamatta. Mutta tossa on jotain hiilikuitu etulippaa puskurissa ja maski on merkitön, eli se on vaihdettu siihen. Tai sitten se kuuluu johonkin pakettiin, en tiedä. 18 tuumas torkkisvanteet on, nää jää talvivanteeksi, eli siellä tulee sitten talvirenkaat päälle. Jonkin sortin kontilippaa ja aerosarja tässä tosiaan on. Sen näköinen peli ulkopuolelta. Ja sitten nahkasisusta tosiaan tässä on. Tämmönen vaalea beige väriltään ja on kyllä hyvän näköinen mun mielestä. Sopii tähän tummaa luukkiin hyvin. Ja sit nää paneelit on kans tämmöstä tummaa mustaa jalapuuta. Näyttää oikein hyvältä. Mä tykkään, kun tässä X:ssä on nää takapenkin selkäsäädöt niinku kallistuvat. Eli ne saa niinku kallistettu taaksepäin. Ja jos otetaan vaikka vertailukohteeksi 180 Crowni, niin siinä ei oo kallistuvat selkänojat takana. Että saa semmos oikein mukavaa asennon tässä takana. Eli jos tosta jonkinnäköistä kuvaa saa, että kuinka paljon siinä on liikkumavaraa, niin kyllä se aika paljon tekee. Ja sitten tässä saa tosiaan penkit niinku kaadettu kans, eli sedani, missä jos sitten peltii täällä takapenkkien välissä, niin tää on kans iso plussa, jos tarvii jotain kuljetushommia. Mut siinä on Crownin suhteen semmonen eroavaisuus.
tosiaan nahkapenki konni, penkin lämmitykset löytyy etupenkeissä. Mun mielestä tää on sisältä aika tämmönen moderninen ja tyylikäs kokonaisuutena. Yleensä nämä Mark X:t on Crowniin nähden taas sit, voisiko sanoa, enemmän karvolakkimalleja tai siis siinä mielessä, että siinä ei ole niin paljon varusteita. Nahkapenkit on mun mielestä aika harvinainen varuste sitten tän korisessa Mark X:ssä. Mutta sen näköinen se. Takakonttihan on kannassa aika tilava ja syvä. Ja täällä jonkin sorti poikkituki sitten täällä. Tota mä en edes tiennytkään. Ja se on oikein tilava. Avaimet on käynnistys, siinä on avaimet on kulku. Mutta semmonen. Pohja on kans erittäin siisti. Ei oo niinku minkäännäköistä ruostetta täällä takana. Tosi nätti ja siisti on kyllä tää pohja. Tässä nyt nämä pari pientä naarmua jälkeen, mistä mä mainitsin, niin tossa noin. Sitä paikkakynällä tosta vedetty ja tämmönen musta väriltä ja tämmöisellä vihreällä helmiäisellä on tää niinku väritys. Ois makeet nähdä tää sitten ihan auringon valossa, kun se on kunnolla puhdas ja kiilotettu pinta. Mut siitä sai nyt jonkinnäköistä kuvaa, että minkälainen auto Broidille tulee. Ja tosiaan autosuhteen käyttää leimalla, hoidetaan valomuutos ja tsekkaan sen tossa. Katsotaan, jos teidän öljyvaihdonkin siihen samalla ja sitten luovutan sitten tosiaan Broidille. Erityisen iso kiitos, kun jaksoi katsoa videon ja nähdään taas viikon päästä lauantaina. Ja katsotaan, jos ehkä silloin nähtäisi jopa Brevistä. Tällä viikolla ei vielä kuulunut siitä mitään, mutta tsekataan sitten ensi viikolla. Se on täältä erää, morjens!